Ota se just tollon. Video. No niin, ota se kuva. Niin. Ei. Oi, saissa. Se on ihan hyvä, että mä oon vähän rauhallisemmalla linjalla. Asta praat vittu. Niin vaan se. Etkö sä oikeet videokuva? Siinä vaiheessa kun opetaan. Voi vittu. Puhu Sofia meille. Mä oon niin järkyttynyt, että en mä voi. Sofia YouTube-sankari. Andereetta, onko sinulla meille asiaa? Puheellista. Fuck. Sofia. Rangel, sulla tän asiaa meille. Hymyile, niin sä olit ihan lepakota muuten. Fuck off, you bastard. Oi! Tuu, mene juoma! Suoraan mun jalalle. Menikö sulla? Samoin. No mutta, Sofia, tätä kun... Katsokaa kaikki Sofiaa. Tämä on karma. Sofia on sotkenut minun koko eteisen ja vessan. Nyt Sofia jalka kästui ja Anna-Reetta on osasyyllinen.